No niin, morava kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden videon parita videoa. Ja no on, että keskiviikko vlogi. Joo, tällä viikolla on enää huomenna viimeinen työpäivä taas. Ja... joo. Soitin taksinkin, koska mulla oli tänään paljon kantamista, niin en mä olisi jaksanut kantaa. Mutta huomenna ei ole. Harmittavaa, että Risto Räppä ja Ykkönen puuttu tuosta kokoelmasta, mutta onneksi kakkonen ja kolmonen on. Että joo. Onneksi ne ei aina puutu. Kyllä mä hyväksyn sen, vaikka Ykkönen puuttuu, mutta olisi ollut hienoa, tai siinä olisi ollut kaikki tallella, mutta ei voi mitään. Joo, tällä viikolla on sitten viimeinen työpäivä taas. Jälleen kerran maanantai ja tiistai on mennyt taas nopeasti. Ja joo. Ensi viikolla ei taida olla siivouspäivää. Mun mielestä ei ollut. Koska tällä viikolla oli maanantaina. Et, joo. Ai äkkiä olla taas saatu mietitään valmiiksi ja jos te ihmettelitte, niin missä uusia videoita kestää, niin kattoisi äsken TikTokkei. Joo. Jessus, Ivanin tuo Pyhärantakeikka on saanut jo 1000 katselukertaa jo. Aika hidasti se on saanut. No. Ai niin, tätä tulee 2 liveä. Mut joo. Summaro. Tilaa kanavaa. Niin. Et missä on mitään.